Sä oot aikaisemmin oot tehnyt remonttihommia. Joo. Ja varmasti pätevä lukkuna, kyllä joo. Ei mitään laita tulee, kato meillä on tossa tommonen mökkikeikka. Läpi kiven perse edellä puuhun, kun yötä myöten kiivetään. Se ei oo mies eikä mikään, jos ei valmistu talo ohi hartia. Voimin voitan kaikki. Joo. Nyt saatiin ensimmäinen kirvesmies kiinni sitten. Mä tein alustavaa työtä semmosen, mitä mä tein, 3-4 viikkoa ja etittiin sitten timpureita ja nyt ilmoittautui, mä en oo nähnytkään tätä kaveria vielä aikaisemmin, mutta tuntuu ihan pätevältä. Harvoin löytää semmosia kunnon kirvesmiehiä nykyään enää mistä ne on. Semmosia pilipalin jätkiä suurin osa. Mutta näin se, siis mä sanon, että vaikka moni sanoo, että se ei niin kuin kannata yrittäjyys, mutta se on ihan itsestä kuule kiinni, että minkälaisen porukan värkkää. Ja mulla kävi tunne. Päivää! No sä olit kirveshommia kanssa tehnyt. Missäs päin sä oot aikaisemmin ollut? Hommissa. Joo. Onks sulla mitään omia vehkeitä? Ei mulla oikein. Kun puhelimessa oli vaan puhe, että sulla on niinku vehkeet on. Ei, kyllä on. Ei. Juu. Onks sä Peapilla ollut tai jossain vai? Ei mä oikein. Joo. Mitenkäs toi lasketut alakatot ja sitten jos rossipohja pitäis uusia ja laattahommat, niin nehän käy? Juu. Sä oot paljon tehnyt. Juu. Helvetin hieno homma, niin aletaan tästä ja se oli sulla... Mitä sä tunnilta pyysit nyt alkuun? 17 € tunti. Se on aika kova, että siihen saa sitten jätkä painaakin jo. Hei, ehditäänkö käymään Kelassa? Ei sitä uskon nekerikään, mikä helvetin halo siitä syntyä. Oi vittunen kahvit unohtuu. Me rupee tää laatikko laukeamista kohta. Mitä otit eväksi? Muutaman leivän. Joo. Monethan lähtee sillä justiin tämmösiin pidemmille työmaalle, niin jos saatana mitään eväitä. Ja sitten seuraavaksi kun ajattelee sen saumauksen. Hei! Että alettais saatana oleen työmaalla. Eikö sulla omaa tupakkaa, Esa? No voi helvetti, tossa pitää hakea sitten lisää, mutta niin... Tuu pihalle nyt sieltä kai, tässä on jumalauta itse kukin jäässä. Piti olla joku timpuri ja toinen pilipali jätkä. Hei! Tulee nyt helvettiin sieltä autosta ihan oikeesti. Nyt pitäis töitä ruveta painaa. Kylmä! Otatko se sakin mukaan? Tuolla se on kännyssä. Kaikki karkaa sisälle täältä. Oi jumalauta. Hei! Hei! Hyvä, haet puita tosta navetalta ja no tosta sen jälkeen voit vetää 3 tonnisen lattiaan. Tää on aika selvä homma, mä haen vielä tosta. Osa hanska. Haet nyt niitä puita, meidän tää pitää lämmitä nyt tunnin päästä pitäis olla lämmin. Mä haen nyt tapettia, mutta pidä kiirettä sitten. Ota hei kahvikku. Jos sopii. Ei, sä heittää samalla näin mun Kelalla. Eihän mä mihinkään kylälle on nyt menossa. Nyt on sitä paikkaa aika kiirettä, niin laittaa jo moneen kertaan. Sitten ne saatana keittiön ikkunat kiinni, siellä on kylmä! Kyllä ikkunat kiinni tänne jää.
hyvä yksi. Ei tämmönen homma eli kun vetää. Ei vetää. Se on nyt. Sulla on tasan minuutti aikaa laittaa noin puuttoon. Pistit sitten kahveet tulille. Ei tullut mieleen sitten puhtaasta vedestä keittää. Sulla on muuten tuosta leipää ole, mulla jäi oma kotiin aamulla. Mä kyllä tein ne aamulla, mutta jäi kotiin. Kyllä mä tämän melkein arvasin. Mä joudun autossa sulta kysyin, että onko sulla varmaan ne eväät. Mä kyllä tein ne. En tiedä, mutta... En mä sitä pahalla sano, mutta en mä rupea kyllä kauhean pitkälle. Sä sanoit olevasi timpuri. Ja mitä sä oot täällä tehnyt? Sä oot kahnannut pikkusen tuota tasotetta tohon seinään. Sekin on ihan päin vittu. Anna ton pesän sytyt. Kumpuralla. On aika limupinnat. Hei, tuokko liipan sieltä? Mikä se on? No se on semmonen pidempi liippa, ootas hetki. Tämä oli tätä pitkää liippaa, että tuottaa mulle kun... Se on helvetin hyvä näyttää. Ei tää on mitään liippaa. En mä sinne mitään jumalauta! Niin helvettiä sä seisot siinä keskellä valua. Tule pois sieltä. Tule ihan oikeesti, tule pois sieltä. Voi. Jahan ne kahvit on sitten siinä. On vähän semmonen erilainen tästä hommasta. En tiedä. Se on lukossa se ovi. Vittu meillä tuli taas. Tarvitsee tulla ikkunan kautta, kun on noin. Vedin limupinnalle noin. Limupinnalle noin lattiat. Passaa kävellä, että ainoa konsti. Ruvetaan lähtee. Mitä paskaa täällä on lattia? Joo, vai että. Kelassa pitäisi vielä piipahtaa. Paras kuulla, kun päästään perille tonne, niin vähän juttelemassa. Ihan pikkusen jutella. Niin moro. Moro. Joo, kyllä mä huomasin, ei näkynyt. Päivää. Jaa. Kuinkas se nyt sillä? Täytyy tulla varmaan kattoon se. Joo. Ei pysty puhumaan, on akku lopussa, moro. Välipohja pudonnut siitä. Siinä susta voi olla kyllä jotain vittusää sinne lähes.